Tällä hetkellä mä oon täällä meidän suvun maatilan hakekatoksessa ja täällä olisi tämmönen herkku, eli tämmönen vanha Puikin automaatti, luksusauto, Park Avenue. No okei, en tiedä tästä autosta yhtään sen enempää kuin, että merkki on Buick, väri on tommonen ehkä vähän viininpunainen, että olisiko tässä V6 kone, joku reilu 3-litrainen varmaankin, ainakin uskoisin näin. Tänään pitäisi testata, että lähtekö tää Vekotin käyntiin, eli tää on hakekatos, tässä on ollut haketta niin kuin aika monta metriä auton päälläkin. Eli se on ollut vähän hautautuneena tällä nyt on viimeisen talven ajan. Tämä on joskus tuotu tänne säilöön ja sitä ajettiin haketta tähän ja sitten se jääkin tänne. Vähän ehkä huono tapa säilyttää autoa, mutta no, ei ole ainakaan pohjaruostassa, kun ei ole säilytetty missään nurmikolla. Ongelmia tässä on se, että tämä toinen etumainen rengas, se on puhki ja jarrut ei oikein toimi. Tuolla on semmoinen lappu, missä lukee, että tällaiset viat tässä on, mutta tänään pitäisi selvittää, että miten sitä lähtisi käyntiin. Akkua tässä ei ollut paikallaan, mutta mä laitoin sen nyt paikalleen tommosen akuun, se sopii hienosti paikalleen ja seuraavaksi pitäisi pyöräyttää pari kertaa, että lähteekö se ja jos se ei lähde, niin mä laitan vähän starttikaasua jostain, mutta mä vaan mietin, että missä tässä on se ilmanotto, mihin mä voin sen ruiskutella, koska tässä ei ollutkaan ihan semmoista perinteistä ilmansuodatinta, mitä on yleensä vanhemmissa autoissa, koska tää ei ilmeisesti olekaan niin vanha auto, mitä mä luulin. Eli tossa on ilmanputsari kotelo, sit pitäisi jollakin lailla raottaa, että sinne saa laitettu starttikaasua väliin ja sit pitäisi varmaan kokeilla, että lähteekö se käyntiin, mutta kokeillaan nyt ilman sitä kaasua aluksi, että mitä tää auto sanoo vai sanooko mitään. Pakko pistää tällaiset hanskat käteen, kun ei tiedä kuinka paljon täällä on kaikkea likaa sisällä. Itse asiassa tää ei ole niin likainen, mitä tää näyttää, vaan nää on muuta vaan kulunut nää osat, mutta mä vähän epäilisin, että täällä saattaa olla vähän hometta tai jotain. Oho! Siellä lähti käynti ilman starttikaasua sen kun pyöritti vaan. Okei, toi ääni ei ollut hyvä. Mitä tää tapahtuu? Joo, eli siis tää on jonkinlainen luksusauto ilmeisesti. On nahka sisustaa ja on erittäin digitaalista kelloa ja kaiken näköistä hilpettä. Tötti toimii. Tuo lukee, että vaihda öljyt pian ja jotain. Aika hienoa. Tällainen hörsketi lähti siis käyntiin sillä, kun laittoi akun vaan paikalleen. Ja olisiko tää nyt ollut vuoden vai pari täällä ajamatta? Siellä se on. Se elää. Huhhuh. Mä uskoisin, että seuraava vaihe on se, että mä annan tän käydä tässä hetken, niin näkee, että moottori pyörii. Öljyä on moottorissa ainakin tarpeeksi, sen mä muistin tarkistaa. Mutta muita nesteitä en ole vielä tarkistanut, niin ei ihan mahdottoman kauan tätä vitti käyttää. Uutta bensaa pitäisi laittaa tankkiin. Sitten täytyisi täyttää eturengas. Ja tää voisi ajaa vaikka tuonne pajalle ja sitten vähän vaikka paikata ton renkaan. Et sillä tää homma varmaan lähtee liikkeelle. Mut lähti kyllä tää auto aika helposti käyntiin. Ja tästä on startus tää vappuauto tälle vuodelle. Eli on kyllä aika siisti kiesi. Mut täytyy tätä kyllä jonkin verran siistiä. Ainakin pestä sen nyt, jos ei muuta.